Tiima Oy on kotimainen pientalojen ikkuna-, ovi- ja kattoremontteihin erikoistunut laadustaan tunnettu yritys. Kun talosi alkaa olla teini-ikäinen tai vanhempi, on ikkunaremontin aika. Ikkunoiden uusiminen on usein tehokkain tapa laskea energian kulutusta ja kohentaa asumismukavuutta. Tiima ikkunaremontti alkaa asiantuntijan kartoituskäynnillä. Ikkunat mitataan ja yhdessä asiakkaan kanssa valitaan talon ilmeeseen ja tarpeisiin sopivimmat ikkunat. Tiiman asennusryhmä purkaa vanhat ikkunat ja huolehtii niiden kierrättämisestä sekä purkujätteiden siivouksesta. Samalla myös tarkistetaan ikkuna-aukkojen kunto. Uudet mittatyönä tehdyt ikkunaelementit asennetaan paikoilleen ja tiivistetään huolella. Suomessa valmistettu Tiima-ikkuna on lämmin, pitkäikäinen ja energiatehokas ratkaisu, materiaalista ja laadusta tinkimättä. Tiima-ikkunoiden etu näkyy heti ensimmäisestä energialaskusta lähtien. Tarpeen mukaan vanhat ikkunapellit korvataan uusilla ja lopuksi ikkunat viimeistellään listoilla sisältä jaulukoa. Hyvin suunniteltu ja tehokkaasti toteutettu Tiima-ikkunaremontti maksaa itsensä takaisin yllättävän nopeasti. Arvostetuista alan ammattilaisista ja asiantuntijoista koostuva joukkueemme tietää, millaiset ratkaisut toimivat Suomen vaativassa ilmastossa. Vankalta kokemuspohjalta osaamme tehdä kestävät ja tyylikkäät ratkaisut vuosikymmeniksi eteenpäin. Ja siinä se on. Valmista tuli. Nopeasti ja siististi. Nyt on hyvä hetki varata ilmainen arviointikäynti Tiiman asiantuntijalta.